Okei, tervetuloa! Ja täällä ollaan ensimmäisen matsin parissa tälle videolle. Toivottavasti tykkäätte. Ja hei, tervetuloa uuteen videoon. Meikäläinen tossa on Etsi, jos joku ei tiennyt. Ja keskitytään nyt vaan oikeesti. Mä en tiedä, toi aloitus oli ihan pyystä. Mä en tiedä, mitä mä teen mun elämällä. Mutta... Oi. Ja sama... Oi vitsi! En siltä tietysti alas. Mut hei, nyt mä tiedän, mitä mä teen mun elämällä. Mä kuvaan Minecraft-videota nettiin ja... Saan 20 näyttökertaa per video. Kuulostaa suunnitelmalta. Tai itse asiassa ei. Se kuulostaa siltä, mitä mä teen nyt. Se kuulostaa surulliselta faktaalta. No mut joo. Please. Yes! Se puto foidi. Nice. Ah, nice hostki. Okei, seuraava ihminen. Näköjään menee täällä jossain. Mä en tiedä missä. Ah, tossa. Oisit pudonnut voitiiva. Ei kukaan kaipaa sulta. Okei, syödään kaple. Okei, mä venaan, että nyt... Tää loppuu toi... Mikä tää? Trena. Joka nyt. Miten se ei saanut mun hitti? Metrolic baby. Nyt mennään tänne. Huhhuh. Okei, okay, nice. Yeah. Se oli semmonen fight. Kombo! Yes! Yes! GG! Kiitti, kun katsoitte ensimmäisen matsin. Toivottavasti tykkäsitte nähdä seuraavassa matsissa. Se oli aika... Okei, okay, ja tervetuloa tänne hienon uuden videon parin. Oikeastaan vaan toinen matsi tällä videolla, mutta ihan sama. Joo. No, keskitytään nyt kuivumiskin tähän peliin, en mä tiedä, koska mä ajattelen liikaa asioita tällä hetkellä. Ja siellä olisi selvennyt siihen asiaan, mutta mä en jaksa katsoa sitä nyt. Koska mä teen Minecraft-videoita. Joo, tota noin, mä en oikeesti katsonut sitä. Mä vaan rupesin lokaa oikeesti just äsken aika pahasti. Mut eikä se haittaa niin paljon, koska mun vielä on kumminkin ihan perheestä. Niin ei siellä ole mitään väliä, kun kukaan kumminkaan katon näitä. Okei! No siitä tuli aika helppo tappo. Ja sieltä tuli toinen vastaus siihen. Ihan sama. Mä pidän puhelimen kiinni. Mä en katso sitä, koska mä kuvaan videota. Heippa. Tulee ikävä. Bling. Älä nyt blokkaile mua. Ah, okei, se auttaa vielä nyt. Jännä, koska sä äsken et halunnut todella kautta palu. Heippa. Kuoliks? Lol. Hyppäskö se just voidiin vaan? Yes! Sain sen tapettua. Kunnon KBA puusammista. Okei, tässä on joku jätkä. Holy shit, mä lentää nää jätkät. Herra Jumala. Oh my god, GG, karma, minä. Oikeesti, en mä tiedä miten tuolla karma, mutta ihan sama GG, kiitti kun katsoit tätä matsia. Mennään seuraavaan matsiin. Ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Tänään me vedellään granatekitellä edelleen oikeastaan. Hei, mä en tiedä, onks joku huomannut. Meikällä se on uusi viitti, tämmönen sininen hieno lelu. Oi vitsi, nenää kutittaa. Et siellä laivasta. Okei, okay, kaikki on oi vitsi. Vedät silmissä laivasta. Joo. Mut hei, keskitytään nyt oikeastaan videoon vaan.
Not too even, nice. Onks toi mun creeperi muka? Kun ollaan suhina, jos kuuluu, niin sit ei oo. Okei, ei oo. Eli oli se mun creeper. Okei, hyvä. Enpä hätä. Keskitytään nyt tähän jätkään. Mut mun tappo! Haha. Okei, no niin. Koittaa nyt vaan saada blogit menee oikein. No niin. Meillä on meidän backup PR:li tossa. Meillä ei oikein oo muuta päällä kuin backup PR:li, mut ei kai se haittaa. Sanotaanko, että se on back off barrel. Koska mä haluan, että tää back offaa musta aika pahasti nyt. All of... Bye! Jee, sitä vittu minä. Okei, keskitytään nyt oikeesti tähän peliin, tässä ei mitään järkeä, mä oon vaan niin huono. Niin kuin not even kidding, mä oon oikeastaan aika huono. Okei, mennään tänne puun päälle ja venotaan meidän slowdissi pois tästä. Ja sit mennään tänne. Jätkän luo. Puff, puff. Okei, se oli muuten yllättävän lähellä. Okei, kiitos kun katsoit tämän matsin. Toivottavasti tykkäsit. Ja hei, hei! Itseasiassa ei. Me mennään vielä neljännen matsin pari oikeesti. Ja tervetuloa tossa neljännen matsin pari. Mulla on edelleen puhelin tossa mun vieressä päällä. Mun pitäisi vastata tohon viestiin. Venatkaas hetki. Mä vastaan siihen ihan nyt. Noin. Mulla on muuten hieno puhelinstandi tossa. Mun puhelimelle. Niin kuin tabletille puhelinstandi. Ah, pearl. Okei, okay, okei. Okay. Mennään midi. Pearl tuli siis tosta yhdestä void perkistä, jos joku ei tiedä, miten mä saan tuon pearlin. Mut jo. Protoliiviä vaihdetaan sekuntilalla, koska se on parempi. Okei, älkää please kaikki kavat lentäkö nyt alas. Hei dog. Kaikki vaan lentää. Sä on kivaa. Okei, se oli muuten nopea peli. Kiitti kun katsoit tämän matsin, toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, jatkakaa, jos et ois vielä tehnyt. Nähdään seuraavassa videossa, sosiaalisaa. Lalalala, se olisi ihan sitten, ciao.